Mä oon Kari. Ja Johanna. Me ollaan kaksi aikuista ihmistä. Meillä on tosiaan erilaiset luonteenpiirteet, erilaiset vahvuudet ja me täydennetään toisiamme kyllä tosi hyvin. No meillä niin kun asiat kriisiytyi semmoiseen umpikujaan, että me ei oikein niin kun tiedetty, että miten me siitä niin kun päästään ulos. Onneksi me tiedettiin, että on tämmöinen tukiparitoiminta ja pistettiin sitä sähköpostia ja tiedusteltiin tältä alueelta meille tukiparia ja me sitten semmoinen saatiin. Tukiparin apu on suunnattu sellaisille pareille, joilla on haasteita heidän parisuhteessa ja he kaipaa siihen apua ja tukea. Tapaamisissa vahvistetaan tämän parin vuorovaikutusta, kuulluksi tulemista ja heidän yhteistä suuntaa tulevaisuuteen. Meillä on molemmilla pitkät avioliitot takana, jotka on sitten eroon päätynyt, niin nyt niin kuin haluttiin, että ei käy samalla lailla ja lähdettiin sitten hakemaan apua. Tukiparin apu sopii tilanteisiin, jos parisuhteessa on kuormitusta tai puolisot on hyvin etäisiä keskenään, tai jos siellä on toistuvia ristiriitoja, tai myös jos on eron uhkaa tai kriisejä. Se jännittää ensin mennä kertomaan niin kuin omista asioista ja varsinkin kun ne on kriisiytynyt. Tukipari on siihen hommaan koulutettu. He tekee sitä täydellä ja suurella sydämellä. Meidän tukiparit on koulutettuja ja vapaaehtoisia. He tarjoavat vertaistukea. Tukipari ei ole terapeutti. Tukiparin tehtäviä on kuunnella, vähän kartoittaa sitä pariskunnan tilannetta ja auttaa heitä löytämään voimavaroja siitä tilanteesta eteenpäin menemiseen. Tukiparin apua kannattaa hakea mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, koska mitä aikaisemmin siihen tilanteeseen puututaan, niin sitä helpompi siihen on tuoda toivoa ja myös löytää sitä yhteyttä sen pariskunnan välillä. Mä sanoisin, että me ei oltaisi varmasti enää yhdessä, jos ei tukiparia olisi ollut. Se on oikeastaan niin kuin mahdollistanut kokonaisuudessaan tämän suhteen kehittymisen ja jatkumisen, joka jatkuu varmasti kyllä sitten sinne kuolemaan saakka, mikä oli tarkoituskin alun perin.